Niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin, ja tällä kertaa olen vihdoin viimein saanut ladattua tänne tietokoneelleni uuden pelin, Subnautica-pelin tänne Steamiin. Ostin tämän Steamin kautta 20€. Ja nyt olisi tarkoitus ihan alusta alkaen aloittaa tämän videon teolla tämä Subnautica-peli. En ole ikinä pelannut koko peliä, mutta tästä se kuitenkin alkaa. Laitetaan tuo Steamin valikko tuohon isolle, niin sitten tästä näin näkyy tuolla tavalla. Joo, tämä näin. Tuosta sitten aletaan. En ole niinku yhtään pelannut tätä juuri äsken. Sain latauksen valmiiksi ja mitään en tiedä, mitä tässä pelissä tehdään. Tai siis tiedän kyllä, mitä pelissä tehdään, mutta en näistä nappuloista en muista, että miten tämä sitten toimii. Mutta siis tämä on Subnautica osa yksiä, ja tuosta sanakirjalla katsoo Supon tarkoittaa, niin kuin aikaisemminkin tiesin, sukellusvenettä ja Nautica merta, ja eli merisukelluksesta on kyse, ja 309 on videon numero ilmestymispäivä lauantai 11. kesäkuuta, mutta nyt on siis 6. kesäkuuta maanantai. Tosta aletaan Subnautica-peli, että katsotaan mitä tulevan pitää. Subnautica pelaa, Subnautica kyllä pelaa. Kyllä. Mitähän tässä sallitko tämän? Kyllä sallin. En tiedä mitä tapahtuu. En tiedä toimiiko tää. Katsotaan mitä tapahtuu. Tuonne tuli joku. Mikä tämä? No, nyt se tuli. No niin, mitäs tää tapahtuu? Uusi peli, mikä tää on? Updates, päivitykset, enter emaili. No ei me nyt varmaan sitä vielä ainakaan, että napu update. No, Subnautica, että nyt saatte nauttia, Earl Akkensi. No niin, täällä sitä ollaan nyt, uusi peli, Options, Quit. Vielä tästä option sen siis, ahaa, tässä resoluutio, tuot lakue, saaks tähän lakuesti? Bulgaria, Kiina, Tsekki, tästä joku sanoo, että tän saa suomeksi. Dutch, English, Finnish, sen me otetaan, Finnish, ilman muuta. Ja mä luin jostain, että tää on suomeksi, saadaan monitor 1, minimi, kyllä, master volume, musiikki 100. Tää on mun kaikki nyt vielä äänet 100. Nää kuulostaa sitten hienommat. No niin, tämä on hyvä. Nyt meillä on tässä, mitäs teillä poverit? Lisäämään säkkiä, saat uutislehtisen. Sun on seurata enemmän nyt uutislehtistä halua. Joo, ei nyt. Ei tilaa, näytä vanhat. Ei nyt tilata sähköpostiosoitetta tuosta. Tuossa on joku tuonne ohje, en tiedä. Uusi peli. No niin, aloitetaan sitten. Jännittävä peli. Mitäs tää uusi peli? Selviytymme, vältä vaarallisia otuksia, etsi resursseja, hallitse nälkää ja janoa. Selviytykin. Vältä vaarallisia otuksia, etsi resursseja, hallitse nälkää ja janoa. Selviytyksessä vapaa, kuten selvitysmuodin, mutta ilman nälkää ja janoa. Ei me varmaan semmoista tätä. Tuossa on sitten selviytymismuodin yhdellä elämällä. Ei. 0-2 varaa. Ei me. Yksi muistan, eikö yksi tyyppi otti tota video, kattelin tän hardcoreen ja ei tajunnut, että tässä kuolee ensimmäisestä yhden elämää, niin sinne katosi koko elämä. Rakenna mitä vain ilman rajoituksia, happea, ruokaa, paine, juoni, niin kuolema poistettu. Ei me totta. Otetaan selviytyminen ilman muuta, eikö niin? Ja vapaa, ei ilman nääkään janoa. Ei oo hyvä. Tää on hyvä. Otetaan tämmönen, missä on selviytyminen. Tää me otetaan. No niin, nyt se alkaa. Meidän taivaalla. Taivaalla tässä näin ja ai videon aika. No ei tässä nyt niin väliä. Tunnin video tehdään nyt ainakin alkuun. Ilman muuta tunnin video. Kilpailijat siis muut suomalaiset, mitä olen katsellut videoita näitä videoita ovat tehneet videon. Tää on sitten monitorikaappauksena. Katsotaan mitä. Miten homma toimii? Nyt se lataa sitä varmaan vielä.
No niin, se on lainannut. Tää toimii samalla tavalla kuin Cities Kylieski pelin monitorin kaappauksella. Niin nyt jännityksiä seurataan, mitä tapahtuu nyt on. Sinne se. Oho, savu on nyt, että ollaan täällä. Ääline kuuluu, siellä lentelee tavara. Saatte ihan alusta asti katsella, että mites tapahtuu. Oli pimeä ruutu. Päivämäärä näkyy vielä toukokuu 2006-33. Jaa, mites tää toimii? Kuoltiinko me? Ei tainnut mennä oikein suunnitelman mukaan ensimmäinen aloitus. Aloitus. Painaa tästä ei mistään. Niin kauan sammuu. Oho. Sehän vihreä vielä. En tiedä mit. Joku lataa loadingia. Ensimmäinen elämä päättyy vähän. No niin. Loading. Mitähän tapahtuu? Ahaa, me saatiin tommonen. Syvyys, 0 metriä, energia, 75, tappi. PDA. Mitäs tehdään? Hiiri. Toimii hiiri. Mitäs tuo 45? Ahaa, tästä painetaan. Ahaa, tässä on nää. Titaani. Metal saa titaani, harkko, silikooni, kumilasi, bleach, magnet. Tää on jännä! Varsinkin katsellut muiden videoita, olen aika paljon katsellut muiden videoita tässä pelistä. Ja vihdoin viimein saa tehdä oman videon, jee. Tää kyllä aloittelu, mikäs toi oli? Aina oli logit, mistä ei ymmärrä mitään suomen kieltä, kun jo. Eikä kuva-albumi, no ei sitä, tietopankki, no ei munaa. Täytyy taas vakoilla muiden sekemiä. Mikä on toi tapipedia? Ai niin, se on tää härveli. Mielestäni onko tää suljetaan sitä jostain nappulasta? Isoja. Ai niin, tohon saa laittaa tavaroita. Meillä ei oo tavaroita. Tässäkin mun tavarat on. Ei oo tavaroita. Mikäs mulla on se? No se vire. Vire on. Sitä saa tuota. Mielestäni saa pois. Tuolta. Tässä pois, ei petä. Mä oon poistanut järjestäni. Attention. Detecting increased local radiation levels. No millä sitten mä saan suojettua tää? Trend is consistent with ongoing degradation of the Aurora's dark matter drive core due to damage sustained during collision. Continuing to monitor. Tosta, ei. Tosta. Millä mä saan suojettua? Mä haluun poistaa, millä... Ei tätä saa suojettua millään. Tietopankki kuva alku, määnilopissa. Mistä tää suljetaan tää härveli? Jaa. Tää pomppii. Millä nappua mä suljen tän? Muut kattelis tätä varmaan jostain. Millä tää suljetaan? Iskillä. Ei.
Ei pakkame. Ei se ole eskilpä, niin pakkame. Millä? Näppylää ei. Peruttu. Nyt on ongelma, millä tän suljetaan. Hiiri, ei. Ei. Jaa, siinä onkin probleema mua. Nyt tää tietopankki, tervetuloa. Kuva-albumi. Äänilogi. Nää on tässä, mutta millä sitä suljetaan? Tässä on tämmönen valikko. Uraani, ei mulla mitään, kun mä mä en saattaa talkuvalikkoon suljettua tätä juttua. Millä mä tämän suljen? Ei tää hiire ainakaan onnistu. Tää pitää juoda nappulalla. Enterillä, ei. Tossa on miinuksella. Tollalla. Deletellä, ei. Enterillä. Ei toimi hiire. Mikä nappula toimii? Numerot ei toimi. P, O, I, U, Y, E, R, E, V, oho. U. Se kääntyy toi lukko. Siis tuolla pääsee tonne päin ja tuolla pääsee niinku silleen niinku normaalikin pelinappa S. X, P, E, O, E, N, M, I, O, Z. Ei päästä tabulaattorille. Tabulaattorille. Saa takaisin. Ahaa, tabulaattori saa tän. Tossa on toi. Saas mä saatais pois. Sain tosta. Joka tapauksessa on. Pidä nyt sit käve sitten. Joo, mitäs mä saan tän pois tästä kädestä? Nyt etsi. Tänne. Jälkiin tässä. Jälkiin se haluaa suoraan. Joo, nyt sit. Anna sit. Savuaks tää joku muukin. Oho, mä haluan tän kädestäni pois. Tapulaattori, anna se nyt sinne. Milloin mä pääsin? Joo. Miten mä saan ton järveni pois tosta? Kädestäni. Ai joo, niin joo. Mähän vois laittaa se oman laatikkoon. Niin, onks tää mitään vuotaa? Tää on se varastolaatikko. Sen. Siirretään sen tonne. Sitten säipyt, okei. Mikäs mun täällä? Soihtu. Monikäyttöinen vedenalainen valolähte. Soihtu. Suoratettu vesi. Oho. Suoratettu vesi. Ravinnepatukka. Otetaan se ravinnepatukka tonne. Tapulaattori kiinni ja tapulaattori auki ja noin siistiä. Elämän ensimmäinen syönti, minä sitä pääsee pois. Tää voi nyt mennä sitten yläkautta. Yläkautta on tää turvallisempi. Minä sitä pääsee pois. Yläaika lähestyy, ei mennä pellossa. Ei oo mitään syötävää eikä tavaraa. Jatketaan tätä. Perusmetalli titaani. Oho, vaikeet on, kun ei mitään tavaraa. Tähän alku on vaikeet. Syvä ja
vaarallinen meri odottaa. Pelottava. En tiedä mitä tekee. Sitä varmaan hukutaan ensimmäisen kerran. Vesi. Haikkeet onko tiedä niinku... Tää on ihan siis... Tää kun ihan... Onneksi on suomeksi nää tekstit, vaikka ei tää näitä. Tavaraa pitää. Harjoitus auraa erittimen jatkua rappeutuminen voi aiheuttaa relevanttiräjähdys. Ja murtuu säteily vuoksi kuolemisen todennäköisesti kasvaa 37%. No joo joo. Ajoytimen. If the drive core is breached, probability of death increases to 65%. Kravi kuulo vetää puolensa kevyitä kappaleita keinotellut, joita se on kraviaattori. Mikäs toi oli? Veden nopea. No emme semmosia. Niin, meidän täytyy saada... Mitä sen saa? Ennen mukaan emme saada, kun meidän täytyy löytää niitä tavaroita. Tavaroita. Maja. Veden asuma vielä. Mikäs tää oli? Varustus. Pullo. Evät. Evät. Silikonikumia. Säteilypuku, tislauspuku, hirviö tulee, niin se puukko piti olla. Mistä sen puukon saa? Ei perus ole. Niin tosta. Parjottaa itse. Se on varmaan ukkelin välineet. Se on varmaan tässä puukko titaania silloin, kun on kumia. Mulla on mitään. Joku sitä saa lähteä. Tää saa varmaan kanssa. Ei saa. Mitä sitten saa pois? Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. The base will be so cool. Pääsen tonne taas. Mennään takaisin. On ihan raskas homma. Jos mä ihan oikein muistan, niin... tabulaattori käteen. Hapsia, niin voiko sitä syödä? Ei. Paljon se muuten... Hapsia, niin. Ei voi syödä. Voi sanoa, että happosia, niin ei voi syödä. Mistä mä ruokaa teen, jos happosia, niin ei voi syödä? Sitten täältä ravinto. Please, ei oo semmoista. Jos metalli. Yks titanionista. Joo, en tiedä. Titaniakin pitää löytää jostain 4. Ei taitaa olla parempi. Se meni kiinni. Anna nää tonne. Vettä. Ainoa. Suoratettu vesi antaa 20 plussaa. No otetaan semmonen yksi. Mulla ei tule sitten enää vettä. Sitten tulee, jano. No niin, mites tää näyttää? Mikäs oranssi valo tää palaa? Otetaan tässä siitä. Antaa se vähän sen vettä. Mennään sinne taivaan.
alas lähdetään sitten. Testeltä pitää etsiä. Ei löydä mitään. Täytyy tää tommonen. Se oli, mutta ne kalojen pitää, missä mä saan sen. Local radiation readings exhibit characteristics consistent with total degradation of the Aurora's dark matter drive core. Detonation will occur with a probability of 85.5%. Advise observing a 1 kilometer safety range. Tähän on vähän sujuvaa. Tää on taas ilmaa. Otetaan aina ilmaa varmaan päälle. Katsotaan täältä ylhäänpäin, missä olisi kohde. Mikäs syökkäs on kimppu joku? Joku elokka syökkäs kimppu. Karkuu. Ihan kun joku oli syökännyt kimppuun. Mikähän hyökkäs meidän kimppuun? Joku niinku oli syökännyt kimppuun. 70% on helttia. Jaa, onks tää helttiasema? Ei oo heltti. On tossa. Mistä saatiis me? Tapulaattori. Nyt meillä on 100. Nyt meillä on vartsia, kuparimalmia. Mikä tää? Metallisala. Niin on. Niin joo, me voi laittaa nyt sinne härveliin. No. Ei tonne härveliin, kun tonne härveliin. Voidaan tehdä varmaan titaania. Jees. Tehdään tästä nyt titaania. Tää on kuulemma tarpeellista. Niistä... Joo, ne oli varmaan ne isot. Joo, me katsotaas vähän tän silteri... Katsotaas siitä. Se on auki tuo järvelein, se ei anna sitä. Ei se varmaan... Mitä tää kääntyy? Kääntyyks on pois? Nyt se menee kiinni. Nyt pannaan. Joo, se sitten. Meillä on 6 titaania ja sitten meillä on kvartsia. Meidän täytyy varmaan tehdä lasia niistä. Kuparimalmia on 2 ja leaari suojaa pölyltä. Säteilyltä. Varmasti voitte. Mä täytyy oikeastaan saada happipullo toinen tänne. Se auttaisi paljon. Meillä on muistaa tätä tabulaattorit, että mistä me saadaan toinen happipullo, perusmetelkä, lasia, nyt katsotaan siitä, otetaan bensiin sen toinen, kuparijohto, niin saatais, mutta ei opeta sitä, tossa on tarvittava, mitäs me tarvittais, titaani, niin se lasi pitää saada, sitä me pystytään tekemään, tehdään yksi lasi tossa. Jännä. No onnistuuko se nyt sitten? Ei tosta. Tosta. Jes. Tää me tehdään. Heti nousi 75. Tää oli tärkeä asia saada.
Mitäs toi vesi? No joo. Mitäs muuta täällä? Putki pumppaa ilmaa pinnalta. Häh? Putki pumppaa ilmaa pinnalta 5 kertaa. Mistä se pumppaa? Pumppaa ilmaa pinnalta. Mä en oikein ymmärrä. Mikä putki? Mikä tää? Niin tää laitetaan. Ei harmaan tahvistusta. Ei nyt toista putkia voi tehdä. Emergency. Seismic readings suggest a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The central dark matter reactor will reach a supercritical state. In T-minus. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pitää vaan olla, onneksi ollaan tää sisällä. Se räjähti. Tää räjähtää. Se on kanssa säteily. Kauheet täri. Mitä tapahtuu? Ei voida sitä mitään. Ei kun mitkä. Näistä saisi ruokaa. Mutta ei saa. Sitten et saa työt kiinni. Mä en saanut yhtään kalaa kiinni. Okei, murena kala. En et saa kiinni. Tää on missä se meidän alus on. Kaloja, mutta mä saan ne kiinni. Näitä on tosi vaikea saada. Ei näitä saa kiinni. Mennään taas silloin. Saa kiinni. Jostain sitä saadaan. Vaikeeto. Kala. Kala tulee. Vitsi. Täällä. No kaloja ei kyllä saa kiinni, ne on kyllä, ainakaan minä en saa. Mutta mistä sen saa? Ei saa, kun se on vaarallista ottamisessa. Ei ole paljon. Mä niitä kiloja saa kiinni. Missä mun alus on? Missä se on? Liian kauas mennään.
meillä on kuin energiapatukka jossain. Tässä alkaa vesi. Vesipullo. Tää sieltä vesipulloa. Nyt ei oo kuin enää kuin yksi vesipullo. Mitä nää oli? Oli kauhea määrä jotain putkia. Pumppaa ilmaa pinnalle. Niin mihin ne laitetaan? Ei arvan taistusta. Jostain tehtiin näitä ihan tuo. Ymmärrän näissä, mitä näitä tehdään edes. Jotain sitä johonkin tää käytetään. Ai jos se laitetaan vaikka. Niin me laitakaan nyt tonne. Olisiko ne tossa? Tuo suoja-aset on sitä tärkeä. No laitetaan se tonne sit voi. Välttämättä johdutusmateriaali. Ainakin. Ja ne tuot vartsia kannattaa. Niin toki kannattaa tuolla jos ei niin käyttää tuolta sitten. Joo, juoraa toi. Mikähän toi putki on? Joo, mennään se pois ja sitten pannaan tabulaattorilla ja saaks tän putken siirtää johonkin? Pystyppö siirtää meikäläisen mihinkään, on se laittaa sen putken tänne. Ei saa mihinkään putkeen näistä itteen. Pitäisiköhän, en tiedä, mihinkä tää sitten tommonen putki laitetaan. Tää Vilma on. Se vesi on loppu sitten. En tiedä sitten mistä saa vettä lisää. Vesi on syö. Juomavesi on loppu. Vala jano. Mistä sit saa? Please, mistä? Please, mitä se oli? Please. Mitä pitää olla, että sä olit? Please. Mitä se please oli? En muista. Mitä on please? Sekin on. Jos katsoo muut taas videot. Onks tää mitään tavallaan? Tietysti mitään voi tehdä, kun ei pöydä koulunus kumi. Pleas suolakirettä ja korallia. Suolakirettä ja korallia. Ahaa, pitäis. Siis suola, niin joo, suolakire ja se koralli pitää hakkaa niitä. Va. Mistäs niit? Lähetään sitten kattelee. Mistä me löydetään niit suolakiteit? Ja koralli, mikä koralli se on? Oliko se tää punainen koralli? En muista. Ei se varmaan toi jo. Mistä me pääsemme? Se vihreä koralli sitten. Mistä mä löydän sitä? Ja missä sitten? Tää on vettä. Katsotaan täältä ylhäältään. Onko se toi? Tuossa on tuot vihreä koralli. Onko se tää koralli? Saa hakattua sitä. Tarviiko se? Se tarvii varmaan sen puukon. Sitä ei ole. Voidaan olla vate. Vitsi. Tai se täytyy mennä ylös. Tää on vaikeeta. Vettä pitäisi saada. Nyt täytyy saada puukko. Mitä me tarvitaan puukkoa? Missä mun laite on? Mun täytyy laittaa puukon ohje tosta. Varusteet. Titaani ja silikonikumi. Silikonikumi, niin se on tiesä. Se onkin ongelma, se silikonikumi, kun höyläpönnöksen siemennippu. Höyläpönnöksen siemennippu. Pitääks munkaan hakea semmosta? Höyläpönnöksen siemennippu. Hoho, siinä oli vaikea paikka nyt sitten.
tätä yötä. Älkää yöä tulko, ette näe mitään. En mä uskalla lähteä sinne pimeeseen, kun se on näe edes missä sitä. Eväisiköhän sitä päivää asti. On pakko mennä kai sinne. Vettä pitäis saada, jano tulee. Kyllä, kyllä. Voi vitsi. Pakko se on mennä. Ei mulla muuta vaihtoehto, kun lähtee yöllä siellä. Se on tosi vaikea. Missähän se on se kyllä? Tuolla niitä on. Täällä on niitä... Tulee kuolema sitten. Tuolla on se hirveä elokkaa. Älä tuu tänne, älä tuu. Mä menen pois sua sijoilta. Varko. Missä se on se mun vene? Missä mun vene on? Missä mun vene on? Mä venettään, tuolla on vene. Se hirveä elukka ei ihan onnistu. Se hirveä kala oli siellä. Mistä mä saan vettä? Vesi loppuu kohta. Pakko odottaa päivää. Minä näen. Katsotaan sitten taivaalle tänne. En mä mihinkään liiku tässä. Tommonen niin kuin vintu. Katsotaan vaan näitä maisemia. Odotetaan päivää täällä. Tuosta pääsee takaisin. Tuolla se palaa se rakennelaiva. Tommonen, kun savuaa siellä. Vai haluaa tuonne mereen mennä yön aikana. Siinä on aika upea näköinen. Upea näköinen toi jo. Tollanen se on. Mistä se päivä nousee? Onks tää yöllä kuu ja... Tällainen pikkuinen. Pitäis saada sukellusvene. Pitkä on taivaallinen, jos mitään saa. Päästään samalle tasolle kuin ne muut. Se näytti niin helpolta siellä videolla. Tiedän, kun katselin niiden videoita, mutta ei täällä enää näytä yhtä helpolta. Mutta mukavahan täällä on olla. Tää menee kyllä kaloja tai voi syödä. Vettä puut tarvis. Saako kaloista vettä? No nyt saada. Menen nyt, että sellainen päivä tulee. Tuo palaa vaan. Tuli palaa tulella. No niin, oliko se niin, että sitten Niin, sitten. Mennään takaisin alas. Mulle Niin se, nyt mä oikein muistan, että tässä menettää kaikki tavarat sitten, jos... Ei mulla ole kuin toi putki, jolla ei tee mitään. Otetaan putki pois. Mitäs mulla jää täällä? Mulla on yksi ravintopahdukka ja... Ja sitten mulla on happosienniä, joita ei voi syödä. Saa energiaa, sais niistä titaania. 4 titaania, 2 kuparijohtoa. Ja kvartsi ja yksi suojaa säteilyjuttuja. Ja. No en tiedä, onko päivä tullut jo. No nyt pitää tosta mennä katsomaan. Vau, nyt hän saa, mistä aurinko nousee? Tuon näköinen aurinko. Caution. Mild dehydration detected. Fluid intake recommended. No niin, nyt se kuu on muuttunut tuon näköiseksi. Se on se jännä aurinko. Onks tää aurinko tehty? Ei, kyllä se sama. Mistä mä pääsen pois? Mennään takaisin. Mennään tuonne alakautta. Lähetään etsiin. Kai se täytyy vaan lähteä. Niin, tossahan on. Haluan sen, että... Älä mene pois! Älä mene! Nyt! Ei, mihinkä se meni? Tuolla vettä. Nyt. New creature discovered. Jee. Menin nyt sinne. Mihinkä menikö se mulle? Mä näen sinne. Kai se oli tästä toi. Mä haluun sen. Tuolla on toinen.
Jotain tähän käännyt sinne. Se vesikala. Mikä se meni tonne? Tää vesikala. Eli se laski vapaaksi. Mä lasken vapaaksi. Kai se nyt siinä pysyy. Enää en kyllä paina tosta. Tää paistamaan tää kala, jos siitä sais vettä. Onko vesi niin vähisellä? Onko kalaa vielä tuo? Paistettu ruoka. Tuossa vähän vettä, 17. Ole vaan, se oli mun ainoa kala, minkä mä sain kiinni. Toinen karkas. No, mennään pyydistämään enemmän kaloja. Oli se parempi sekin kuin mitä. Mennään katsomaan, olisiko lisää niitä kaloja, koska tuolla on toinen. Jee, mä haluun kalan, älä mene pois. Toisaalta, mikä minä haluan sinut. Jees, minä takaisin. Ei tää aika kauan auta. Jees, se pitäisi kalaa kädessä. Toistettu kala. Siitä paljon eloa tulla. Happosia ne kyllä haluaa. Mä olisin priisiä sitä. Koska olen mennä sinne, kun se on se hirviö. Mistä et saa niinku kala korkeammalla? Mennään katsomaan. Hapet ja kattoo vähän. Tuolla niitä olis, mut kun vaan sinne ui. Tiuomassa päin. Vitsi, tuo on vaikea pyydystä. Tuo on toi hirveä. Tää tänne. Ja nyt mä saan niitä. No millään saan niitä. No siellä. Se on siellä vaan. Tässä pitäis mun mennä ilmaan. Tuolla ois niitä. Niitä keltaisia. Emergency. Severe dehydration. Ai, seek fluid intake immediately. Se on henki pois. Ei täällä oo mitään mistä söis. Mistä vettä? Kalaa. Missä ne jyrkät? Minä en tiedä miksi mä joudun. Et ymmärrä, että tää menee ihan sulle.
loppuu, vesi loppuu, niin vesi loppuu. Tässä ei voi mitään. Tuolla on niitä syvä, kun täällä täysin. Pitäis tää. Keltaisia. Se tulee nyt ulkoa, tappakoo sitten. Tappakoo sitten, mä haluan noita. Sinne alus on. Minä missä alus on. No joo. Ei sit päälle saada. Tää pukittaa pahasti. Missä mun alus on? Minä miten? Alus on hävinnyt. Just. Se on loppu nyt. Mennään alusta, niin missä mun alus on? Missä se on? Mihin se voi? Ja sit saa myös sitä. Se prosenttia. Kaikki päästä. Päätän tänne. Pääse ylös. Missä se on se? Missä se on se alus? Toi. Olen nää tänne. Mahdu. Mitä mä tarvin muuta? Ei mulla niitä tavaroita, mitä mä tarvin. Nyt jos on sillä, nyt mä kuolen. Warning. Dehydration level critical. Metabolic process is disrupted. Ei voi tehdä pressiä. Ei ole ruokaa. Nyt se tulee kuolema kohta. Ei voi mitään, en pysty tekemään mitään. Tyyppi jämähti siihen. En mä saa tätä. Tää on jumis nyt. Tää on henki pois kohta. Ei tästä. Tää on nyt tässä jumissa. Kauankohan tää kestää tää jumisola ja sitten se syntyy uudelleen. Siellä on kauhean näköistä. Ei voi mitään. Ei oo juota vaan ei oo. Vesi on loppu. Kuolema kalan syömällä kuolema olisi parempi kuin tässä. Nyt se tuli loppu. Noin se meni. Sitten, mitä tapahtuu nyt? Nyt se syntyy uudelleen. Missä se on se laite? Se hajosi. Nyt onhan se tapahtunut. Kaikki alkaa olla. Oltiin ovelia. Katsotaas mitä meillä on tuota tabulaattorissa. Kato, noi on vielä jäänyt. On kaikki tavarathan menetetty muut. Ei se mitään. Yllättävän jännä, mutta on kaksi hoppepullo. Yksi pullo jäljellä. Eikö onhan meillä monta pullo? Ihmettä, se on enempää tavarat. Tavarat on ihmeisesti säilynyt. En tiedä mitä sieltä ei meni, mutta... Me oltiin ovelia, me laitettiin tänne. Täällä on nää. Oltiin ovelia, laittaa tonne. Tommonen voitais siitä tonne ja... Tommonen laittaa tilalle, koska tuota tarvii enemmän. Jaha, meidän täytyy saada... Täytyy saada puukko. Mitäs me tarvitaan puukon tekoa? No, se oli sen kuolema siihen.
kovan näköistään, se on se kuola. Mistäs me ollaan puukko? Titaani ja silikon kumi. Mitäs me silikonikumia piti tehdä? Joo, tätä piti tehdä. No niin. Mitäs me sitten tarvitaan? Tapulaa. Miksi ei sieltä pois? Sitten ei sieltä taas se jälkeen. Nyt se ei ole. Titaani, silikon kumitki. Otas titaania, siin tarvittiin. Kaikki pois. Siis mitäs me tarvittiin sen puukon tekoon? No antakas nyt. Siis miten se tarvii siihen puukkoon? Toi. Ai se on toinen päästä. Siistiä. Nyt se puukko tuli toho. Hyvä. Me voidaan se mennä. Lähdetään hakemaan sitä, jos nyt saatais niitä. Missä niitä oli? Kalosveri. Pimeinen ilma. Käteen se puhuu, kun minä takasin. Sitä ilmeisesti voi laittaa, tai voi ehkä laittaakin, mutta en osaa laittaa. Pitäis tää puukko siitä, että tonne käteen. Tonne. Niin laitetaan se tonne. Miksi ei se voi ottaa käteen se sitä? Tuo se kuitenkin on ykkösessä. Mikä sen määrittää? 1-5. Aa, se pitää numeroa päättää, että koska se on kädessä. 1-5. Onko se noita ykkösiä? Nythän se otti sen käteen. Jees. Siistiä. Nythän tässä voi tulla jotain. Mennään katsomaan, mistä me saatais vihreä. Mikä tää voi? Tää on. Se on se punainen korona. Kokeillaan tätä koronaa. Happosia vielä tarvitaan. Me ei tarpeeksi nyt. Jännäs. Ei siinä ole mitään tietoa, jos video on pituudesta. Ai ei se tunti vielä mennä. Mennäis kattoo sitten. Mitäs me muuta tarvittiin siitä? Viis. Suolakive. Ai niin, koralli. Ei se oo tää korallia. Se on tää muuta korallia tää. Ei se oo tätä common coral sample. Mitähän korallia se sitten on? Ei se oo tää korallia. Ilmapussista saa kans. Saa siitä. Ai siitä, olisiko siitä saanut siitä ilmapustista suoraan ottaa vettä? Voi voi. No, ei voi mitään. Mennään tonne. Jäännä nyt pois se lukko, että mä saan kääntyä. No niin, nyt se vasta antaa se mukko. Vaaras. Mennään etsimään, että on vähän pimeitä.
avausvalvoja. Mulla on tommosen. Mä menis sinne syvälteeseen. Ei sinne. Joo. Jää tänne. Missä se on siis? Tänne mäksi ja tänä sinne me. Mennään sitten. Mennään sitten, missä se laite on. Tuolta. Ilma. No niin, jes. Siitä sai 60% vettä. Jos mä olisin tiennyt ton aikaisemmin, että tosta 60% tosta ilmapussikalasta vettä. No niin, no ei taaskaan pääse. Tää pääsee kuin tältä vaan sen saa suljettua. No niin, katsotaas mitä meidän tapla. Vau, 60% vettä. Se 60, onko se H20, onko se vaan 2%? Se on taas se happea 60. Mitä siinä on? Ilmakala. Onks H2O? H2O. H2 ja H2O. Puhdasta kuusi otsia. En tiedä, annan sen 2% anta. Hyvä. Nyt täytyy ruokaa löytää. Pöytäkorille. En tiedä. Täytyykö mun... Siirron johdatussarja. Mites täällä oli? Vau. Titaani 2. Mutta se on se laite, millä nää tehdään. Miten sen saa? Laipio. Se on laite, millä tän pystyy tekemään. Se skanneri. Titaani 2 ja patteri. Skanneri tarvii titania 2 ja patteri. Patteri pitää keksiä. Mistä mä saan patterin? Onks täs patterin ohjat? Happosiani ja 2 ja kuparimalmi. Ahaa, sehän on helppo. Happosiani 2, no niin, kannan toi pois ja mennään kattoo laatikostamme. Happosiani ja 2. Meillähän on happosiani. 1 kuparimalmi. Jee. Onneksi on kerätty, noin voi laittaa ne pöytäkoneella tonne, mä en tiedä mitä ne pois tosta. Happosieni 2, joo, mennään patteri tekemään seuraavaksi. Yes. Hyvin meni, pomppasi sen tonne. No niin, taas mä pääsin pois siitä, jos mä en käynyt tuonne paljon. Mitäs mä tarvin sitten? Niin mä voisin ottaa tuonne tästäkin suoraan sen. Täältä mä helpommin kattoo. Mulla on nyt patteri, mutta nyt se titania 2 patteri. Ahaa, siis toi. Mä et pysynyt siinä. Sieltä on titania 2. Titaani. Niin, tää on hyvä. No niin, mennään sitten tekemään sitten se skannauskone. Onko se työväline? Toi skanneri. Onko tää eri kuin hitsaaja, joku se korjaa? Taskulamppu, ja sit puukko. Ilmarakko. Soittu. Joo, ruokaa olisi pitänyt saada. Niin taas saa päästä poistosta. No niin, mennään katselemaan. Onko se on vahva? Pimeä. Joo, mennään katselemaan. Thank you.
parempi. Mitä muuta vaatiko tää? Tappako mua nyt. Oijaa, minä olis meidän ruokaa. Ei sitten. Vital signs stabilizing. Ne oli se hätätilanteessa, saihan niitä vähän ruokaa. Ei se paljon iloa ollut kalastoisella enemmän. No nyt henkis pysyisi. Jos mä otan ykkösen pois. Se lähtee pois sitten silloin, kun painan sen ykkösen. Tuolla on ilmapussa kala, mä haluan tuon. Miten saa? Ei saa, justiin sillä hetkellä ei saa piristää, älä nyt häiritti. Täällä ei saa sitä kiinni. Anna nyt. Nyt kiinni. Vitsi, tää on vaikee tää kala. Mulla ruoka loppuu. Antakaa mulla kala. Mikä se joutuu? Kala. Kala. Kala tulee takaisin, missä se on se kala. Happosien eikä pysty syömään. Missä ne oli se priisit? Tuolla, no se tuolla päin. Oliko se tuollakin päin? Ei ole. Okei, ilmalle. Missä kalaa pitäisi olisi? On vähän kaloja, mutta ei ole semmosia kaloja. Tonne päin jos voi mennä, se on. Missä päin mä olin silloin sen? Missä on niitä kaloja? Mä oon tuolla puolella. Jossa on tää reuna. Joo, tässä on näitä elukoita. Nää kilttiä elukoita, nää ei vaarallisia. Kaksi. Katsotaan sitten näitä.
Ei saaketti. Lähetään pois, lähetään kyllä, lähetään. Menen suosioon. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ylös. Menen ylös, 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 ylös. Mennään pois. Pystyykö tätä niinku... Se ukku alus. Täytyis, kun mä menen tonne alukseen ja laitetaan lisäaikaa tälle meidän videolle, puoli tuntia. No niin, mennäs kiivetään ylös. Aika mennyt, en tiedä mitä on aika mennyt yli, mutta pannaan puoli tuntia lisäaikaa. No. Jaha, mitäs meillä tuota saatiin sieltä? Tapulaattori tää. Vital signs stabilizing. Vähäten. Caution. Calorie deficiency detected. Mitä pystyt tekemään näin? Voi mennä tossa. Tuot. Onks mä mitään titaania? No, oikeastaan mun täytyis ottaa tuot tavarat. Sitten täällä on oikeus niput. Pitää siirtää tonne käsityönä. Se on yksi titani vaan. Ei siitä paljon tehdä, jos on yksi titani. Mä tässä hoppu sieniä batterioita tekemisen tästä tää. Jää toi putkeri. Siemen nippuja kaksi. No ei nyt oikeastaan mitään muuta varmaan tee niillä. Pannaan noin tonne, niin... Joo, niin paljon varastotilaa, niin... Tuonne on myös tätä... Joo. Tää tota... Vielä niin paljon vähemmän tilaa. Mikähän vippermetsi on? En tiedä. Mitä nyt ottaa? Kuparijohto. Tehdään nyt kuparijohto, vaikka en tiedä mitä siitä tulen tekemään. Sitähän on. Batteri 2. Silikon kumin batteri. Sähkökapseli. Tehokas kannattaa virtolähdellä. Batteri kannattaa virtolähdellä. Mikrosinu. Nopea malmia puuttuu mikrosinuun. Ai se vivermessi on syntynyt vahvaa synteettiskuitua. Tarvitaan kaksi vivermessiä tuohon säteilykukkuun. Voi silikonikumi yksi. Kaksi silikonikumia tarvitsi tuohon heviin. Ottaisiko ne, mitähän niissä hevistä olisi syöttävä? Se kuiminen on selkompaa, jotenkin ohjattavuus. Noin ruoka loppuu. Taaskaan pääsit tästä pois. Ei, se meni ruokaa. Se menettikin ruokaa, -3. -5, ei taakkaan terveellistä syödä näin. Se on
-3, -5 mennessä nälkä tulee, mutta täytyy lähteä vettiin vettä tai mitä saa ruokaa jostain. Mitä mä syön? Mitä mä syön, kun noista ei saanut ruokaa? Kalaa, kaloja, kaloja, missä on kaloja? Pakko löytää jostain ruokakala. Niin, saa jotain ruokaa. 5 enää ruokaa. Mitään ruokaa, pakko tuoda tommonen kala. Tää on ilmapullo plus se kala. Ihan sama. Siitä käytän käärin tolle. Vitsi vaikee. Tästä kalat on vaikee pyytää, että on peto vielä syö. Se menee se kala. Kun heiti kääntyy niin nopeasti, mä pystyn. Se varmaan kuulee jos sitä. Pakko saada toi nälkä kun 3 ruokatilaa. Tää saada. On nälkä, kuolema tulee niin. Tänne. En saa vuoda. En saa kiinni sitä. En pysty mitään. Pimeä studio. Jotain tapahtuu. Hukuin kai kuulolle. En tiedä mitä tapahtuu. Kai loppu. Siellä olen taas. 50% ruokatilanne. Sinne meni. Mitäs mulla on tavaroissa jäljellä? Ihme, kaikki tavarat on jäljellä. Ei oo hyvä kantaa noita kannella mukana. Kuolee. Ihmettä menettänyt. Annan tänne tavarat arvokkaat, tämmöset kupariputket ja titaanit ja 6 -8 -, no emme noita tätä enää rahata mukana. Jos on niistä niin, noin paljon menettää, niin pöytäkorille. Mitäs siitä on? Mätä. Ai se on mätä. Mätäntynyttä toi ruoka. Ton sai sitten menemään. Noin pois, se onkin mätä. Hei, on ihme, että me sairastuttiin siihen. Se mätä. No niin, mennään, heitetään se mäkeen. Voiko sen tapuleen ottaa täällä esiin? Heitetään tonne. Tavaraa lisää, että saa paremmat veneen. No niin, jos tommonen. Tonne ei uskalla lähteä tonne. Täytyy kuulemma lähellä pysyä. Ja nyt pitäisi saada se titaani, että saisi sen maan vedenalaisen aseman tehty. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ai, vesi on. Ilma loppuu. Taas. Pimeä on vähän sinne, kun nyt missä on alus. Mennään sinne. No niin, sujuva tästä. Mitäs me saatiin sieltä tavaraa? Yksi titaani löydettiin ja yksi vartsi. Titaani ja vartsi, no joo. Mitäs meillä on tavarat? Sitä pitää ottaa. Toi. Mulla on tossa toinen titaani ja toinen kvartsi jollakin. Tosi loppu. Täytyy katsoa paljon se maksaa. Mä oon tosta kohdalla. Pystyykö sen tuolla skannerilla tekemään? Pystyy ilmeisesti. Joku, onko se on se. Se tää? Se on alusta. 4 titaania ja mulla on 4 titaania. Oliko mä maahan tekemään se? Veteet. 6 titaania, onko sä tommonen
Mikä se on se keskiosa? Onko se tää? Kaksi titaania, onko tää tommonen? Onko toi se keskiosa? En tiedä, tuossa on neljä käytävä. Onko se toi se aloituspaikka? Onko se tämmönen sitten? Mikähän toi on? Multiprose. Tässä on perushuone, siinä on joku moottori. 1, 2, 3. En tiedä, perushuone silloin. Siinä on alusta. Onks toi se, onks tää se niinku? Jos on toi se perushuone, me tarvittais 6 tommosta. 6 titaania pitäis kerää. Jos on toi, tarvitaan alustaan 4 titaania ja 6 titaania. Joo. Täällä ois vähän enemmän tilaa kuin täällä. Ja niin, mut sittenhän me täytyy kattoo sekin, mitä paljon me tarvitaan siihen. Me tarvitaan siihen energiaakin. Mistä semmoista nähdään sen? Mistä sitä näkee sen? Missä täällä on se? Tai jos me ei... Kummallista. Vaikka se sitten näytä sit ennen kuin me saadaan se tehtyä. Virtauskone. Batterivoito. Virtauskone. Vipmestari. Voitovaine. Apen kierrätin. Sinne pystyisi tekemään sen vesipullo, mistä saatte vettä tehtyä. Vesipullon tekolaitteen. Tai mä en tiedä, pystynkö mä sittenkin, mikä toi. Joo, no ei toi. Ei voi mitään. Ei voi mitään, täytyy mennä. Onko se pimeä yö? Onko se vielä? Minä katsomaan. Yö. Aika yö on. Itse asiassa lähtee tuonne pimeälle merelle. Mitä nyt muutaman kerran kuoltu? Oho. 20 minuuttia. Joo, en mä varmaan tätä oppikameraa kuvaile tätä sarjaa. Mä varmaan kuvailen tätä tälle videolle. No se parin kahden tunnin videoina. Tää on niin kiva jakaa teitin kanssa tää. Tää mitään tästä seikkailu. Et silleen. Niin viitti. Kerran viikossa teen yhden videon, niin sitten tulee niinku 2 tuntia, niin siinähän se seikkailu tulee. Nyt se päivä jo. Nousee nyt aurinko. Kauanko tuo aurinko nousee? Sitten mennään kattelee sisään tosta välillä. Mikä toi on? Miks toi se viestijuttu? Mä nyt saa sitä. Käytä ensiapupakettia tuolta, noin ei toimi. Joo, tää tässä sitten tekis. Otetaan varmaan tuot seinää vasten tonne, niin se mä saan tuon näkyviä. Katsotaan mitä meillä olisi tässä titaniköytä. Kvartsia me saatais tehtyä, suolakiiret, niin meillä ei ole yhtään suolakiiretä löydetty. Me pystyt tekemään semmoista vettä sen takia. Ai niin, se oli se suolakin, ne ei mene kohta oman korolle, joka magnesiumi. Synteettinen kuin bentseeni. Joo, mikrosiilu. No niin, meillä ei enää pöytäkorolle näytteitä. Pöytäkorolle näyte. Muuntaa pystysuoraan rajaliikkeen työntövoimaksi veden alla. Ajaa muuntaa pystysuoraan rajaliikkeen. Eli pääsee niinku nopeammin pinnalle. Ahaa. Putki pumppaa ilmaa pinnalta. Mikä se pumppaa sit? Mulla on näitä putkia nyt hirveesti, mutta mä en tiedä mitä mä teen. Soihtu. Kuka toi soihtu hyvä? Minkä mä... Onks toi niinku...
kertakäyttöinen. Pari johto. Tää on majakka. Se majakka on siinä tarvi. Olisiko se? No en tiedä. Jos saada se jostain se titania löydettävä lisää. Onkohan se päivä jo? On se päivä. Etsitään se titania nyt sitten. Tää etsii titania tää. Mistä löytää titania? Ihan syvälle viitti mennä, kun sitten on niin pitkä matka sinne pintaan. Ei, en mä sinua halua nähdä. Mennään piiloon. Se oli se hirveä kala. Tää on vaikea päästä mihinkään mukaan tätä. Joo, tää pystyy kaivamaan. Minä ajat siinä kaivamisessa. Tuolla olisi. Tarviinko mä sen? Sain kerätty joku veari. Emergency. 10 ja. Seconds of oxygen remaining. Ja. Olisi varmaan hukkunut tänne taas. Happi loppuun, mistä sitä pääsee. Tuolla on. Ruokaa paistaa, kun ei nyt oo muuta. Taaskaan mä saa siin kiinni, jos mä oon tänne. Toi. Aika tarpeellinen olikin. 6 sai sitten. Ja sitten lisää. Se on aika tarpeellinen saada kala. Niin. Mitäs mä tuossa on tommosia? Lisää, missä se meni? Pitää tuolla yksi. Jos ottaa oikein yksi happo siihen. Jos ottaa nyt happo siihen joku. Mistä se tuli? Mä haluan ton kala. On niin nopea, että mä saat näille. Ja voi mä olla räpylä. Mä en päälle totta. Mä en tiedä oikein, onks ne. Onks nekin missä mä.
Käydään alaviistoon kattoo, missä näkyy vielä. Ei liian kauaksi ole. Se on liian kauaksi. Tästä on, onks me minkälaiset ruokaa muuta? Ei ole yhtään ruokaa. Tosiaan ihan common korallia. Tosiaan ihan common korallia. Sitä mieltä, se kannattaa tehdä se ensimmäinen tukiasema tähän ihan lähelle, missä se olisi hyvä puoli. Jos tuolla puolella, niin hirviöt on tuolla. Tuolla puolella olisi... Tuolla puolella pahemmat. Tuolla näkyy kuin stalkeri. Tällä puolella... Tehdään sen tukikohtamme. Tehdään näin. Mites me laitetaan sen? Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Kyllä mitään rakennetta tänne. Mä rakennan sen. Rakennan ensiksi plus 2 HP, mitä vielä. Mitä? Mä en ymmärrä, miten mä saan sen rakennettua. Ei se täällä varmaan pysty rakentamaan sen kanssa. Millä se rakennetaan? Rakennan sen plus 2 HP. Mikä ei plus 2 HP? Miinus. Mikä rakennan ensin plus 2 HP? Täälläkö se rakennetaan? Täältä on juuri se rakentamista. En tiedä. Miten me saan... Se on laite, millä se pitää rakentaa. Mun pitää katsoa, mikä se on. Ei se varmaan tuolla pysty rakentamaankaan. Mitä mä äsken tein. Tällä. Skannerille. Ei se varmaan skanner rakentaa.
rakentaa habitat-pohjalle mikrosilvat, rakentaa asuinkammioita ja laitteita raaka-aineista. Habitat-boileri pitää olla mikrosiruja patteri. Aha. Semmonen pitää saada. Siksi mitäs se vaatii? Mistä se me saadaan? Noita varmaan mikrosiruja. Ja niin, jos me, mitäs me tarvitaan siihen patterin tekoon? Nyt ottaa oikeastaan tappuvaatterin kautta. Se on helpompaa. Happosieni ja kuparin malmi. Mites on? Pannaan patteri ensiksi tosta. Caution. Blood nutrient levels decreasing. Calorie intake recommended. Pöytäkorolle näyte ei ole helppo. Monikäyttöinen prosessori. Pöytäkorilla näytyy kaksi kappaletta hopea malmi. Ei tule olemaan heitä näitä. Täytyy mennä. Laitan nyt se pois siellä. Laitetaan tämä. Mennä tuonne. Olisiko muuta jo lasia? Eikö täällä ole pöytäkorilla yhtä? Onhan mun pöytäkorilla näyttö. Miten se on pöytäkorrella näyttäjä ja hopea malmi? Ai niin, mutta mä tarvitsen se pöytäkorrella näyttäjä. Otetaan tuon patterit tonne. Tuolla on tilan puute. Lasin tekemistä, jos olisi ne. Olisiko se pienempää tilaa se lasi? Taas mä pääsen pois siitä. Meneekö se pienempää tilaa se lasi, missä se on? Menihän se. Menihän se pienempää tilaa. On vielä. Pari malmi, niitä ei ole mulla enää ole. Noita happosieniä nyt. Niitä saa niin helpoa kuitenkin. No, mä otan ton tonne. Kai se lähettävä katselemaan maisemia, mitä se yöllä näkyy. Se kyllä saa ruokaa. Kyllä aika lähestyy. Katsotaanko se miten. Minkälaisia ne, soihdut on? Missä se soihtu oli tossa? Otetaan yksi soihtu tuonne, ja sitten tuonne. No, ihan sama. Joo, mennään kokeilemaan tuonne alas, miten se soihtu näyttää. Laitetaan tuohon vaikka tämmöseen kolmosen. Tai kestääkö tuo kauan vai jääkö se pysyvästi palamaan vai sammuuksi? Palaako se siellä kohdalla näkyvästi? Sitten se sammuu varmaan. No, palasee tää vähän aikaa. Jännän näköinen. Miten sitä näe mitään tässä soi? Ruokkala.
emergency. Starvation imminent. Seek carry intake immediately. Kaloja missä? Tässä on jotain kalaa, mutta ei täällä ole mitään ruokaa. Tänne sitten taas hukutaan. Voi miten. Ei mulla ole mitään ruokaa. Itse mä pelästyn tuohon. Tulee nyt mä haluaisin. Ei itse kun ei saa. Ei se välttää, se otti sen happosia, niin mä haluan tänne. Tänne. Missä se on se kala? Mä en näe mitään sen soihdun takia. Anna se soihtu takaisin, saanko me soihtu tän pois? Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Kiitos. Emergency. Severe dehydration detected. Seek fluid intake immediately. Mene sinne palaamaan. On mitään muuta. Ruoka loppu. Ei se palaa hyviä. Siellä on että punainen valo palaa täällä sitten. Hoho, nyt on tää ihan punaisena sen sojan takia. Ja mulla on ruoka loppu ja yö tulos ja tää en näe mitään. Ja tää on nyt ihan pelistä. Pimeä on meri ja eikö mitään näy ja punainen valo palaa siellä alla. En tiedä mihin se meni. Tää tulee kuolema taas, se ei tässä voi mitään. Tää loppuu tähän taas. Täytyy lopettaa se videon kuvaaminen sitten siihen. Katsoo sitten nyt vaikka seuraavaa kerran sitten. Tää tuleeko loppu? Loppu tulee kohta, kun en mä sano. Mulla ei ole ruokaa enää ja soihtuuko tässä, missä se tää häiritti? Mistä ei saa sanoa se kalo, joka on tehty? Se on aika sama, mihin tästä menee, koska ei tässä kalo, joka on. En tiedä, mihin päin tässä pitäisi mennä. Mitä on niin kaloja, mitä ruokaa ei ole, niin se on semmosia kasveja, sieltä yhdet saareet saisi semmosia kasveja. Valois ruokaa. Pussikala mulle. Se on helppo. Ihan sama laki. Aika paljon niitä. Nää. Ei vaan. Tässä on se niin vaikee. Loppukohta nälkä. Kuolemahan ei pysty nousee enää. Hitaasti nousee kun nälkä. Ruokaa ei saatu, niin mitään syömistä ei ole, niin se on niin vikkeliä ne kalat, se on ilmapusta. Tai ihan vääriä asioita, anna nyt se kala tänne, sinä sinut. Nyt anna, itse kun ei voinut antaa, nyt on nälkä tuli, nyt kuolaa, nälkää. Kuolois, mutta ei saa kiinni. Warning, severe calorie deficiency detected. No niin, internal on. Organ damage detected. Ja loppuun, sitten tuli jano. Tää on vettä. Tää on jano kuolema. Ei siitä saanut, se olisi pitänyt mennä tuolla. Tää on nyt täällä, missäs me tullaan? Ei me tuolla päästä pois täältä enää. Ennen janoa kuollaan veteen. Emergency.
Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Tuolla on enemmän tänne janoa kuin tonne. Ei oo mitään. Yeah. Nää on nyt puukkokin tonne, että... Mä vetee kuolemaa. Mä laitan ne veteen ennemmin. Se on loppu. Pimenee kohta kaikki. Aski. Kaiva. Ei voi kaivaa. Pimeni kaikki. Sinne loppu. Ja sitten ollaan taas täällä. Ja sitten se kamala tota noin, niin... Tiedä kuinka pitkä video tästä. Missä se on se punainen kamala soihtu, kun palasee ja voitu maailma? Mä oon itseasiassa mäkeä täältä se soihtu. Missä se on se soihtu? Täällä kyllä se on. Stalkeri. Neuvokata. Siellä saa paistaa punainen. Katsokaa se elukka siellä. Pitkälle meni. Se saa mennä sinne. Se. Mikrosiilu. Paljon vaan se videon pituus on. Täytyy varmaan lopettaa tää. Noniin. Jos me lopetetaan tää nautika tähän ja jatketaan seuraavaa kerraa sitten tää seikkailu. On tää ehkä aika vaikea aloitus. Mutta tästä jatketaan sitten. Joten tää on Subnautica. Katsotaan miten tästä päästään pois. Tallenna. Pannaan tallennat tohon noin. Tallennat peli. Noin ja sit panna tota poistu työpöydälle. Kyllä. No niin, sinne poistettiin. 102 minuuttia pelattiin ja katsotaan paljon tuli videon pituus. Ei se nyt sentään tunti, 44 minuuttia, ihan sopivan pituinen video. Joo, jos tää oli sitten tässä tää Subnautica peli tältä erää. Subnautica ykkösosa, 309 videoja. Ja laitan tän YouTubeen nyt sitten lataantumaan vielä tänään. Tästä niin huomiseksi sitten teidän iloksenne. Tässä 102 minuuttia tuli pituudeksi. No niin, kiitos. Minä olen Massika 61 ja toivottavasti viihdytty seurassa ensi lauantaina sitten lisää Subnauticaa. No niin, kiitos seurasta.